on iloinen. Kepa on huolehtiva. Kerttu on pirskahteleva. No, mun mielestä mulla on hyvä asenne. No on varmaan kaikilla muillakin. Poikki! Myönnän, että Iivolakin on kova voittamisen halu, mutta jos se väittää, että sillä on kovin, niin tästähän me voidaan Iivolta sitten väitellä. Me ollaan niin pienestä asti otettu yhteen ja kilpailtu ihan, voi sanoa, että ihan joka asiassa. Että on tultu jostain kyläreissulta tai kauppareissulta, niin isä on pitänyt pysäyttää auto 200-300 metrin päähän postilaatikolle, että ollaan Iivon kanssa juostu sitten ihan vaan kisa, että kumpi on eka kotiovella, ja joskus on menty sandaalit jalassa ja joskus on menty ilman kenkiä. Mutta kunhan on vaan päätetty, että otetaan yhteen, niin on otettu yhteen. Ja ihan kaikista asioista. Ja kyllä kilpaillaan edelleen. Eikä kumpikaan halua antaa toiselle periksi.